Rauhaa Jeesuksessa kaikille yhteisesti. Valtavia lauluja me saamme käydä tuota maata kohden, millä Jeesus on avannut meille tien. Kiitos Jumalalle. Ei siitä, mitä me itse olemme, vaan hän. Ja häntä katsomalla me muutumme, vaikka monta kertaa joudumme taistelujen keskellä, että mitenkä tässä käy ja muuta, ja ikään kuin kaikki vyöryy päälle. Mutta kiitos Jumalalle, kun me katsomme häneen, saamme nähdä, hänestä lähtee voimaa. Ei siinä, mitä me täällä maailmassa saamme tai muuta, on paljon enemmän. Meillä on katoamaton perintö. Kristus on avannut tien meille. Ja minä luen tästä Jumalan sanaa tällaisen henkilön ylistysvirrestä, joka on ollut erittäin suuresti ahdistettuna ensimmäisen Samuelin kirjan 2. luvusta. Täällä Hanna ylistää Herraa ja voimakkaalla tavalla 2. luvusta. Ja Hanna rukoili ja sanoi, minun sydämeni riemuitsee Herrassa, minun sarveni kohoaa korkealle Herrassa, minun suuni on avartunut vihollisiani vastaan, minä iloitsen sinun avustasi. Ei kukaan ole pyhä niin kuin Herra, paitsi sinua ei ole yhtäkään, ei ole kalliota meidän Jumalamme vertaista. Älkää ylpeitä puhuko, älköön suustanne lähtekö julkeita sanoja, sillä Herra on kaikki tietävä Jumala ja hänen edessään punnitaan teot. Urhojen joukset ovat särjetyt, voipuneet vyöttäytyvät voimalla. Kylläisinä olleet käyvät palvelukseen leipäpalkolla, nälkään nähneet eivät enää nälkää näe. Hedelmätön synnyttää 7 lasta, lapsirikas kuihtuu. Herra antaa kuoleman ja antaa elämän, hän vie alas tuonelaan ja tuo ulos jälleen. Herra köyhdyttää ja rikastuttaa. Hän alentaa ja ylentää, hän tomusta nostaa halvan, loastan korottaa köyhän pannakseen heidät ruhtinasten rinnalle. Ja antaaksensa heidän periä kunniasiat, sillä maan tukipylväät ovat Herran, hän on asettanut niiden päälle maan piirin. Hän varjelee hurskastensa jalat, mutta jumalattomat hukkuvat pimeyteen, sillä mies ei omalla voimallaan mitään voi. Jotka taistelevat Herraa vastaan, he joutuvat kauhun valtaan. Hän jylisee taivaasta heidän ylitsensä. Herra tuomitsee maan ääret. Hän antaa vallan kuninkaallensa ja korottaa korkealle voideltunsa sarven. Täällä Jumalan sana tuo Hannan ylistyksen, kun hän on Herran edessä. Hän on ollut erittäin ahdistettu ja sillä tavalla suuresti pilkan kohteena hän ei saanut lasta. Ja sitten kun hän menee temppeliin rukoilemaan ja hän siellä rukoilee koko sydämestänsä ja Hanna puhui sydämestänsä, hänen huulensa liikkuivat, mutta ääntä ei kuulunut. Niin pastori Eeli sanoi, että kuinka kauan sinähän olet juovuksissa täällä. Ajattelee, että kuinka väärin voidaan arvioida henkilön, joka on hädässä ja hän rukoilee. Ajatellaan, että tämä emäntä taitaa olla pikkuisen ottanut enemmän viiniä ja tällä tavalla. Mutta kiitos Jumalalle, kun Eeli sanoo, että kuinka olet juovuksissa, haiduta humalisi, niin Hanna vastaa, Herrani, minä olen murheen raskauttama vaimo. Viiniä ja väkijuomaa en ole juonut, vaan vuodatin sydämeni Herralle. Kiitos Jumalalle. Hän vuodatti koko sydämensä Herralle. Ja Eeli vastasi hänelle, mene rauhaan, Israelin Jumala antakoon sinulle, mitä olet häneltä pyytänyt. Kiitos Jumalalle, me näemme, että
hän on suuressa tuskassa ja ahdistuksessa. Minulla ei ole lasta, minä haluaisin perillisen. Ja hän lupasi, että hän antaa tämän lapsen niin sinulle ja luovuttaa Herralle ja muuta. Ajattelee, että siinä kun hän on taistelun keskellä ja muuta, niin hän kuitenkin on sitten saa vastauksia, että mene ja lähde ja Herra antakoon sinulle, mitä sinä olet häneltä pyytänyt. Ja tapahtuu. Hanna tulee raskaaksi ja hän saa poikalapsen, joka näemme, että niin sitten kun mennään tätä Samuelin kirjaa eteenpäin, en koko Samuelin kirjaa nyt alkaa lukemaan, mutta kuitenkin niin hän siinä suuressa ahdistuksessa vuodattaa sydämensä ja muuta. Hän saa ja siellä poika on syntynyt ja muuta, hänelle annetaan nimi Samuel ja siellä lähdetään viemään sitten Samuelia, kun oli aika, vieroituksen aika tullut, niin tätä poikaa minä ruhoilin, Herra antoi, mitä häneltä pyysin, sen tähden minä suostun antamaan hänet Herralle kaikiksi elinpäiviksensä, hän olkoon Herralle annettu ja Samuel rukoili siellä Herraa. Täällä ylistysvirsi alkaa, Hanna kiittää siitä, mitä Jumala on tehnyt hänen elämässään ja hän kiittää siitä, että kuinka suuri hän on ollut. Siellä kun toinen Penina kiusasi häntä ja Hanna itki siellä eikä syönyt mitään ja muuta, hän oli erittäin ahdistettu. Me näemme tänä päivänä, kun olemme ahdistuksessa, me saamme käydä Herran eteen ja rukoilla. Jeesus, sinä näet, sinä olet pelastanut. Armahda ja auta, anna minun kokea sinun apusi. Ja nuossa hetkissä saamme kokea. Hän on vastaava. Me emme ole mitenkään pikavoittojen keskellä odottaa Herraa. Me saamme iloita ja kiittää hänen kasvojensa avusta, kiitos Jumalalle. Minä iloitsen sinun avustasi. Minun sydämeni riemuitsee. Ei kukaan ole pyhä niin kuin Herra. Eikö ole valtava asia, me saamme kokea hänen yhteydessään. Ja tässä kun olemme seurakunnan kokouksessa julistamassa henkivalloille tälle maailmalle, Kristus elää, hän on tuleva takaisin, koska me tämän aterian kautta julistamme siihen päivään saakka, kun seurakunta on täällä maan päällä. Sitten kun on tapahtunut tempaus, enää näitä aterioita ei ole sitten vaan. Kiitos Jumalalle, me saamme olla ja kokea hänen perheväkenään, me olemme väkevät ja voimalliset. Vaikka meillä on monenlaisia asioita ja tuskia ja ahdistusta, mutta saamme nähdä. Hän antaa kuoleman ja antaa elämän, kiitos Jumalalle. Kristuksessa on elämä. Jeesus sanoo, että rauhan minä annan teille, en minä anna niin kuin maailma antaa, vaan minun rauhani, kiitos Jumalalle. Saamme nähdä, maailmassa on sotaa ja melskettä ja muuta, mutta kun me saamme olla hänen yhteydessään, me saamme käydä rauhaa, vaikka näemme, että voisiko tämä tapahtua meille ja tällaisia ikäviä asioita, mutta kiitos Jumala, kun meidät on vakuutettu Kristuksessa, vaikka täällä tuhannen palasina lähtisimme ja muuta, niin kiitos Jumalalle, parempaa on edessä. Kiitos Jumalalle, käydä tämä tie loppuun saakka, ei jättää kesken, vaan loppuun saakka taistelen hänen nimessään ja muuta ja Herra köyhdyttää ja rikastuttaa, hän alentaa ja hän tomusta nostaa halvan, hän luosta korottaa köyhän pannaksensa heidät ruhtinasten rinnalle. Kiitos Jumalalle. Me näemme, että me olemme pikkuisen korkeimmassa, olemme taivaallisessa suurlähetystestä ministereitä. Kiitos Jumalalle.
hänen sanan saattajia täällä ajan keskellä. Minkä kykenkin Herra on meille antanut, me saamme rukoilla ja muuta, joille Herra on antanut erityisesti rukoustaistelijan, että työmiehet kun menevät ja taistelijat, niin he saavat voimaa ja muuta. Kiitos Jumalalle. Herra on väkevä ja voimallinen. Täällä hän varjelee hurskastensa jalat, mutta jumalattomat hukkuvat pimeyteen, sillä ei mies omalla voimallaan mitään voi. Me näemme, moni on ajatellut, että hän on tässä, jotta hän kyllä niin menee sillä tavalla, jotta tästä kun hän vetäsee, niin lähtee kyllä, mutta valitettavasti ei voi mitään. Me näemme suuria poliitikkoja tänä päivänä, jotka ajattelevat, he tekevät mitä vain ja muuta ja kaikki joutuvat, mutta heidän aikansa on tullut tarkasti hetkeä myöten, koska loppuu tämä. Ja me näemme, että meidän ei tarvitse ajatella, että mitenkä on, ja nyt on tänä päivänä mutta jopa taistelua tästä, niin pitäisikö Suomen kuulua NATOon vai niin olla itsenäisenä, mutta minä voisin sanoa, että vaikka täällä olisi Suomi täydellisesti ja kaikki NATOn joukot, jos Suomelle on rangaistus tulessa, niin ei mitkään maailman armeijat voi pidättää sitä, vaan meidän turvamme on Herra, kiitos Jumalalle. Ja Hanna ylistää Herraa ja hän oikein kokee, että hän on saanut vastauksen ja muuta. Mekin saamme käydä hänen eteensä uudelleen ja uudelleen. Ei siinä, että vaikka näyttäisi, että nyt tuntuu niin pahalta ja muuta. Älkää me katsoko sitä, miltä tuntuu. Eihän tässä nyt tuntuu niin monenlaisilta, mutta kiitos Jumalalle. Me saamme laittaa toivomme hänen sanaansa, kun taivas ja maa katoavat, mutta hänen sanansa eivät katoa. Kiitos Jumalalle. On todella varman päälle asiat, kun me saamme nähdä. Tämä Jumalan sana, mikä on täällä, niin se pitää paikkansa ja muuta. Ja kiitos Jumalalle. Me näemme, kun Samuel siellä palvelee, niin hän on erittäin tärkeässä asemassa Israelin historiassa. Hän toi Jumalan sanan Israelin kansan keskuuteen. Ja me tarvitsisimme tänä päivänä näitä Hannoja ja Samuelia lisää, jotka taistelevat ja oikein eivät anna periksi, vaan etsivät Herraa ja tuovat hänen sanansa. Me näemme, mitenkä Jumalan sana vaikuttaa ja vahvistaa ja vie eteenpäin, rohkeasti käyden eteenpäin. Jos sanotaan täällä, että sen aikainen papisto, kun Elin pojat olivat, niin he olivat kelvottomia miehiä, eivätkä välittäneet Herrasta. Eivätkä mitä papeilla oli oikeus kansalta saada, niin kun joku toi teurasuhria, tuli papin palvelija lihan kiehuessa, kolmehaarainen haarukka kädessään, pisti sen kattilaan tai pannuun tai pataan, ja kun kaikki tuoten sanoivat, että ei ennemmin, niin jota tämä on pyhitetty Herralle, niin nämä papit pöllivät ne itsellensä sieltä ja eivät antaneet ja muuta, ja he kävivät, olivat erittäin kelvottomia. Ja Eeli varoittaa heitä, jos ihminen rikkoo ihmistä vastaan, niin Jumala on hänellä välittäjänä, mutta jos ihminen rikkoo Herraa vastaan, niin kuka voi hänelle ruveta hänelle välittäjäksi? He eivät kuulleet isäänsä, sillä Herra tahtoi surmata heidät. He olivat menneet niin pitkälle, jotta heillä oli kuoleman tuomio jo päällään, ja he kaikella tavalla tekivät siellä sellaisia asioita, mitkä eivät olleet Jumalan sanan mukaisia, eikä tällä tavalla. Kiitos Jumalalle. Mutta Samuel, joka tuli ja hän lähti, niin hän oli oikeudenmukainen, eikä te oli rehellisesti teki työn loppuun saakka. Kiitos Jumalalle. Me saamme käydä, ja Samuel kasvoi, hänen
Ja Herra oli hänen kansansa, eikä antanut sanoistansa varista maahan. Ja koko Israel Daanista Persepaan asti tiesi, että Samuel oli uskottu Herran profeetan tehtävä. Ja Herra ilmestyi edelleenkin Siilossa, sillä Herra ilmestyi Samuelille Siilossa Herran sanan kautta. Ja Samuelin sana tuli koko Israelille. Kiitos Jumalalle. Näin Herra vie ja muuta. Ei katsoa, mitä meillä on sen hetkiset tilanteet, vaan käydä eteenpäin loppuun saakka. Amen.